Vastapuolusta Nolli Laineelta esimerkillistä puolustamista ja Laine heittää heti Hautaniemeä vauhtiin. Hyvin pallon haltuun ja Mikko Hautaniemi laittaa komeasti lukemat 2-1. Urmas takatolpalla on Sieppi. Nyt on Sieppillä aikaa ja Sieppi hän veivailee komeasti 11-3. Siinä oli kyllä Joni Arttu Siepillä aikaa ajatella, jos jonkinlaisia syntyjä syviä ja sen jälkeen päättää, että... Paul Kotilainen päätyy Heikkiselle, joka on siis noussut tässä runkosarjan lopulle ja kevään korvilla tuohon ykkösketjuun pelaamaan, kun sieltä pallottelee Happeen ykkösketju ja se on juuri Juuso Heikkinen, joka tämän kauniin kuvion viimeistelee. Nylund vie sen sitten. Lehtosuo, saako pidettyä Klassiksen? Salin tekee ja Salin räväyttää rystyltä yläpeltiin ja nyt sitten Salin näyttää sitä, millä hän on 2 pisteen keskiarvolla playoff-uraansa tähän asti pelannut. Aivan huikea yksilösuoritus.